Ja sitten hyvät naiset ja herrat, kolmanneksi korkeimmalle korokkeelle Jari-Matti Latvala, Miikka Anttila. Toiseksi korkeimmalle palkintokorokkeelle, hyvät naiset ja herrat, Mikko Hirvonen, Jarmo Lehtinen. Ja sitten tuohon korkeimmalle korokkeelle, niin kuin monta kertaa rallimaailmanmestaruussarjassa, tätä ennenkin ralliautoilun tämän hetken kiistaton kuningas, 8-kertainen maailmanmestari ja tämän kilpailun voittajapari, Sebastian Loeb, Daniel Elena. Voittajaparille luovutetaan myöskin kiertopalkinto, ja tämä kiertopalkinto tulee luovuttamaan sitten Henna Virkkunen. Hyvä Henna. Henna on paras. Miksi ei kukaan tavuta? Oh my god. Ja sitten on vuorossa vielä autovalmistajien puolesta, eli tuon autovalmistajien M-sarjan täydet pisteet otti tietysti Citroen, ja heidän edustajansa tulee noutamaan tuon Winning Manufacturer-palkinnon. Marie-Pierre Rossi, Citroen Racing Communications, tulee luovuttamaan tai ottamaan vastaan tuon palkinnon Citroenin puolesta. Ja sitten on vuorossa voittajan ja voittaneen tiimin kansallishymni. So, ladies and gentlemen, the national anthem. Oi, mamma.